Mä oon Pentti Puokka, mä toimin täällä koneella johtajana semmoisessa yksikössä, mitä kutsutaan Manufacturing Solutioniksi. Sen tehtävänä on varmistaa meidän tehtaiden kilpailukykyä parantamalla niiden tuottavuutta ja pienentämällä sitoutunutta pääomaa. Tehtävänä kuuluu katsoa kaikkien 8 maassa olevien 14 tehtaan perään. Kaikissa meidän kehitystoimissa katsotaan tietysti myös meidän laadun ja työsuojelun perään. Tehtävänä on siis katsoa, mitä teknologiaa me käytetään, minkälaiset prosessit, minkälaiset työkalut meillä on. Ja sitten mä katson myös meidän tehtaiden kaikkien investointien perään. Mä itse asiassa päätin jo peruskoulussa 8 tai 9 luokalla, että minusta tulee diplomi-insinööri. Johtuen tietysti siitä, että mä olin aika vahva fysiikassa ja matikassa, ja sitten mä tutustuin opiskelumahdollisuuksiin ja totesin, että tänne on helppo päästä. Itse asiassa mä olisin ollut kaikista kiinnostuneen historiasta, mutta kun siitä ei oikein valmistunut mihinkään, niin mä vaan päätin valita sitten tämän alan. Näin ollen mä sitten pääsin opiskelemaan Lappeenrannan teknisen korkeakoulun, siihen aikaan se oli vielä korkeakoulu, ja siellä valitsin sitten konepäätekniikkaa ja erikoistuin valmistustekniikkaan. Valmistustekniikka mä erikoistuin sen takia, että siinä oli suurin todennäköisyys päästä toimimaan ihmisten kanssa. Diplomityön tein Astromille Savonlinnaan ruostumattoman teräksen pintakäsittelyn kehittämisestä ja sinne jäin töihin ja ensimmäinen tehtävä oli rakentaa uusi pintakäsittelylaitos. Siihen aikaan markka-aikaan 10 miljoonaa euron investointi. Ja siitä ura sitten eteni. Vastasin tuotannon suunnittelusta, hinnoittelusta, lopulta vedin yhtä tehdasta siellä. Ja sitten Headhunterin värväämänä siirryin Laroxille, missä toimin 8 vuotta tuotantojohtajana. Jonka jälkeen sitten tulin tänne Hyvinkäälle tehtaanjohtajaksi, missä toimin melkein 11 vuotta. Ja nyt siirryin tämän vuoden alussa sitten tähän uuteen globaaliin positioon. Mun tehtävässä, vaikka mä vastaankin niin kuin tehtaiden teknologiasta, ylivoimaisesti tärkein osaamisalue on ihmisjohtamistaidot, leadership, niin kuin tänä päivänä sanotaan. Kuinka motivoida ihmisiä, kuinka saada niistä parhaat puolet eteenpäin, kuinka rohkaista ihmisiä menemään seuraavalle tasolle. Ja itse asiassa, jos katsotaan viime ajan koulutuksen, mitä on tehty, niin ne melkein kaikki on koskenut leadershipiin. Mehän käytetään aika runsaasti vaikka IMD:tä Sveitsissä ja Columbia Universityä USA:ssa, niin ne keskittyy koutsaamiseen, tiimien johtamiseen, ihmisten motivointiin. Sitten toinen tietysti olennainen asia, puhuttiin kommunikaatiosta. Meidän firman virallinen kieli on englanti. Mullakin on italialainen pomo, että on syytä osata ainakin englantia. Se on niin kuin perusvaatimus. Se hyödyntää ainakin palkkaneuvottelussa, jos puhuu samaa kieltä pomon kanssa. Mutta käytännössä tämmöistä tehtävää ei voi suomen kielellä hoitaa. Itse asiassa mulla oli niin helppo tämä valinta, että mä en todennäköisesti vaihtaisi valintaa. Tämä on erittäin laaja mahdollisuus tehdä erilaisia hommia tällä koulutuksella. Tämä on varsin hyvin palkattua työtä ja tässä voi itse vaikuttaa, minkälaisiin tehtäviin suuntautuu. Mä edelleenkin olen sitä mieltä, että esimiestehtävät on mulle hyvä ja mielestäni olen erittäin hyvä ihmisjohtaja. Haluan työskennellä ihmisten kanssa suoraan. Ja tänä päivänä ehkä suurimman tyydytyksen saa siitä, että tosiaan saa omista porukoista kasvatettua porukkaa suurempiin tehtäviin. Se tarkoittaa, että jotain on tullut tehtyä oikein ja olen aikana estänyt toisen urakehitystä. Mä uskon henkilökohtaisesti siihen, että hyvä koulutus takaa paremmat mahdollisuudet saada töitä. Ja esimerkiksi meidän tämä yksikön täällä, jos otetaan, mun aikana täällä on väkimäärä kasvanut noin 50%. Aloite oli 800 ja nyt on 1200 henkeä. Valtaosa on teknisen koulutuksen saaneita, toki myös muita ammattitaitoja tarvitaan. Diplomisen alkupalkkaus on yleensä siinä 3500-4000 välillä, riippuen vähän työtehtävästä, mutta sitten se haitari kasvaa aika nopeasti tehtävän vaativuuden mukaan, että sitten jos otetaan yksikön johtajan palkka, niin se on varmaan 2-3 kertaa Suomen keskipalkan verran, että jotain siltä väliltä todennäköisesti. Mutta siihen palkkaan pystyy vaikuttamaan todella paljon itse, mistä on kiinnostunut, minkälaisia haasteita ottaa vastaan. Että niin kun omat kyvyt kyllä tulee ennemmin tai myöhemmin ysin. Tietysti aina urakehityksessä on pieni sattuman kauppa myös, että sattuu olemaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan, mutta yleensä hyvät henkilöt kuitenkin nousee pintaan isostakin joukosta. Itse uskon, että tämä on yksi parhaita aloja edelleenkin tänä päivänä työllistyä. Että itse en tunne yhtään työtöntä diplomi-insinööriä mun tuttavapiirissä.
Okei, nuorille mä haluaisin antaa semmoisen ohjeen, että opiskeletpa mitä tahansa, niin suorita se tutkinto loppuun. Mä oon palkannut satoja henkilöitä ja se ei näytä hyvältä, jos viime metrillä jättää kesken. Se on merkki siitä, että löytyy riittävästi sinnikkyyttä. Se, että menee eri alalle töihin, sillä ei ole itse asiassa mitään väliä. Kaikki koulutus on arvokasta, sitä on aina hyötyä. Toinen, mikä on tärkeintä, että se ensimmäinen työpaikka on kaikista kriittisin. Kannattaa mennä mihin tahansa töihin, että saa työkokemusta, koska sitä arvostetaan täysin eri aloillakin. Eli se myös kuvastaa henkilön asennetta, että, koska kyllä mä uskon loppujen lopuksi siihen, että kun on riittävästi asennetta, niin aina löytyy töitä. Ei välttämättä juuri oman alan töitä, mutta sitä huolimatta koulutus ei mene hukkaan. Lukekaa ihmeessä. Niin paljon opiskelkaa kuin vaan ikinä jaksatte. Niin kuin mä äsken sanoin, hyvän työntekijän perusmerkki on ennen, että hän ottaa vastuun omasta työstä, tekipä mitä tahansa, lähtee sitä aktiivisesti kehittämään ja antaa palautetta, kertoo, jos näkee epäkohtia, mutta myös kertoo, mitkä asiat menee hyvin ja pitää myös huolta sitten sitä naapurista. Esimerkiksi työsuojeluasiassa huomaa, että jos toinen ei noudata samoja sääntöjä, ottaa vastuun ja puuttuu siihen. Et aktiivinen, normaalijärjellä, oikealla asentolla oleva henkilö pärjää töissä aina. Sitten ehkä pidemmällä juoksulla sitten siihen pitää vielä lisätä, että on valmis myös sitten ottamaan uusia haasteita ja oppimaan uusia asioita. Se on ihan täydellinen kombinaatio, koska taidot tulee aina, jos asenne on kohdallaan. Nykypäivän maailmassa, kun kukaan ei yksin voi hallita, tätä on myös tärkeää, että kerrotaan oma mielipide. Asiat ei kehity muuten kuin keskustelemalla. Sitten kun on palaveri päättynyt, on turha mennä nurkan taakse puristelemaan nyrkkiä taskussa. Pitää kertoa silloin, kun asia on. Pitää uskaltaa olla myös eri mieltä, jos on eri mieltä, koska vaan se niin kuin luo parempia ratkaisuja eteenpäin. Ja ottaa vastuu siitä omasta alueesta. Ei pelkästään, että joku tulee kertomaan, mitä tehdään, vaan aktiivisesti kehittää koko ajan, tehdä omia ehdotuksia. Mä niin kuin vähän karikoin sanon, että otetaan aivot käyttöön myös työelämässä, riippumatta missä positiossa ollaan.